Ryhmäilemme verisille 1609 metriä, pois numerot 2 Pension Killer ja 3 Young Moon Hoss. Lop 365 spelet se första avdelning, strygnen numerar 2 Pension Killer och 3 Young Moon Hoss. Lähtöauto liikkeelle ja starttiin matkaa runsaan 100 metriä. Lähtö hyväksytään, tasainen kiihdytys. 4 Winner Type -lähdön suosikki puolustaa johtopaikkaa numero 7 Freddy Ale vastaan, mutta Freddy Ale räväyttää kärkeen, kun ollaan ensimmäisen kaarteen pohjassa. 4 Winner Type tulee sisärataa toisena, sen takana puolestaan 9 El Hills Lofti ollaan kaartumassa etusuoralle. Ja 7 Freddy Ale vetää vauhdilla, johtaa 10 metrillä numero 4 Winner Type, kun kaarutaan ensimmäistä kertaa etusuoraa. Avauspuolikassa ja kelotetaan Freddy Alen tahtiin ja se mennään aikaan 09.0. Kova avaus, lähdetään viimeiselle kierrokselle. Toisen ralletka vetäjäksi on kolmannen kautta kiertänyt kakkosuosikki 8 Blend Dior, 4 Winner Type siis toisena sisäradalla, kolmas pari on 9 El Hills Lofti, sen rinnalla 6 Love de Villeneuve. Ollaan tallikarteessa, 5 Hipswim on kolmas ulkona, 4 näistä ulkoa laukkaa, 10 Mighty Lightning. Näin neljänteen ulos nostaa viidennestä sisältä 12 Get Going Grace, sen takana 11 Angel Mali ja sisärataa neljäntenä eli viimeisenä numero 1 Sikora Kareliano. Takasuoraan mennään ja vauhdilla on vetänyt koko matkan. Keulaan päästyään numero 7 Freddy Ale, 11.5 on 1000 metrin väliä, eikä lähdetään viimeiselle 500 metrille ja kärkihevonen on tavoitettu. 8 Blendior tulee toista rataa kärkihevosen tuntumassa, kolmatta etenee vahvasti 12 Get Going Grace, 4 Winner Type on johtavan takana, kolmas sisällä 9 Elisa Lofti, kolmannella on kirissä myös 11 Angel Valley. Kärjessä pitää kuitenkin hyvää vauhtia 7 Freddy Ale, 4 Winner Type on siitä 5 metrin päässä, on pieni hajurako numero 7 Freddy Ale, suosikki numero 4 Winner Type ja loppusuoraan tullaan. 7 Freddy Ale on vetänyt vauhdilla koko matkan, 4 Winner Type kääntää vielä toiselle radalle, mutta ei mahda mitään. Ykköseksi pitää 7 Freddy Ale. Viimeiset 500 metriä 12.5. Neljäs lähtö esittäytyy 7 minuutin kuluttua. Defilering om 20 minuter lopp 4. Kolmannen lähdön voittaja on numero 7 Freddy Ale ja voittoaikaa on 12.4. Tässä nyt jos joku sattui kuulemaan Matiaksen haastattelun, niin saattaa ehkä vähän naurattaa molempien kommentit. Mites Matias, selitäpä nyt tämä ylivoimavoitto ja lähtökiihdytys ja kaikki. No Mika meinasi, että mitäs tässä selkiä kattelemaan, että ajetaan keulasta. Oliko sulla tiedossa, että on tällainen lähtönopeus, että Winner Typekin jää siihen kuin telineisiin? No yllätti kyllä tosi paljon, että en olisi mitenkään uskonut, että lähtee ihan noin kovaa liikkeelle. Mutta hevosen on tullut koko ajan vauhtia enemmän ja enemmän ja nyt sitä näkyy olevan ihan riittävästi. Entäpä sitten tuossa kierrosjuostuna, kun jotakin 11 oli siinä väliaika ja hirveän kova avaus, mitä mietit? No mietin, että kyllä normaalisti jaksaa vähän mennäkin, että ja kun kattelin tuossa, että muutkin joutui vähän ajamaan omia, että kyllä nyt jollain tavalla vähän oottelin, että jos se vaikka kestäisikin. Oikein lämpimät onnittelut ja seuraavaksi sitten Mika Forssilta kommenttia. Täällä ainakin valmentajakin oli vähän ihmeissään ensinnäkin lähtökiihdytyksestä. Kerropa sinä, mistä tuo nopeus tuli? No kyllä tämä, niin kuin Matiaksen kanssa on joskus aikaisemminkin puhuttu, niin tämä on yllättävän nopea siitä alusta.
mutta joskus se hakee niitä ensimmäisiä askeleita ja silloin se on peli jo tavallaan pelattu. Ja tänään on huippurata ja optimibalanssi, jenkkikärryt ja mä niin kuin tuossa vähän hevosta etukäteen jo viilasin sillä lailla, että päästäisiin niin kuin rytmikkäästi matkaan ja askeleet osu kyllä hienosti lankulle. Entäpä sitten sen jälkeen, oliko sinulla suunnitelmana myös tämä räjähtävän vauhtinen alkumatka? No ei sillä lailla, mutta tämä on vähän semmoinen, että sitä ei niin kuin ihan muutamalle sadalle metrille pysty sitä vauhtia nopeasti ottaa pois, että sitten tulee laukan vaara. Niin, ja kun oli lyhyt matka, niin ajattelin, että annetaan mennä semmoista puolireipasta ja se puri tänään. Missä vaiheessa sinulle valkeni, että tässä ei tosiaan ole ketään enää tulossa, rinnalla saati ohi? No kyllä tuo 500 jäljellä jo tuntui, että hevosella oli korvat kiinni vielä ja ohjissa hyvä paine. Ajattelin, että kyllä tämä vauhti muissakin tuntuu, että ohittaminen on nyt vaikeaa. Aikamoisella esityksellä käynnistyi tämä 6-5-kierros. Lämpimät onnittelut. Kiitos. Seremoniapaikalla onniteltavana Lammin ikkunoiden ja ovien lahjoittama loimi yllään 6-vuotias ruuna Freddy Eeli, jonka uran 11 täysosuma tulee uudella komealla ennätystuloksella 12-4. Hevosen on kasvattanut Kuusaan Virma Oy, omistaa Freddy Stable Kuusan Koskelta. Matias Salo valmentaa, Mika Fors ohjasti. Oikein paljon onnea. Pitkät perinteet omaavan Lammin ikkunat ja ovet suunnittelevat ja valmistavat laadukkaat avainlipputuotteensa Lammin ikkunatehtaalla ja Kangasniemen ovitehtaalla. Luota kotimaiseen vankkaan ammattitaitoon ja tutustu tuotteisiin kotisivuilla www.lammin.fi. Ja seremoniapaikalla voittajaa oli onnittelemassa Lammin ovet Oy:n toimitusjohtaja Jukka Suuronen. Kolmannen lähdön tulojärjestys on 7-4-12. Freddy Eale, Winner Type ja Get Going Grace. Shoe 4-12 Ordningsföljdemål, lopp 3.